Miksi se tarttuu tuossa sormeen toi? Otetaan puruskeet tuolta pois, vähän pursustua liima. Noin. Antaa se olla siinä rauhassa. Vinno. Noin. Antaa niitten kuivua hetki. Sitten tonne reunalle pitäisi saada sitä. Tässä toi. Toi ja toi. Tuleeko tästä nyt se on just se oikeastaan sopivan kokoinen, eli yhdellä tikulla pystyy tekemään to. Ja varmaan tonne vielä takapuolellekin tehdä jotain vielä tässä, mutta tosta poikki. Tuon mittaisia nyt sitten 6 kappaletta. Moikka Skimson. Se jos on uusia katsojia, niin voin tietysti vähän näyttää miltä näyttää mitä osia mä oon tehnyt tosiaan piirilevy. Vielä on liima, mutta toi lisävirtaliitin ton jutun päälle tulee sitten tosiaan jäähytyssiili. Tohon noin nätisti. Ja sitten on vielä noin tuulettimet. Tämä koko juttu tulee tohon noin. Tuossa on tuo takalevy ioliittimet tulos tonne noin kiinni, eli tämmönen semmonen, mitä tän tois, vähän yli 5 senttiä paksu ja 29 pitkä ja 11,5 olisi varmaan tuo korkeus tässä. En tiedä, pitäisikö tälle tehdä joku semmonen PC Express liitin ja pientä emolevyn palasta tai jotain semmoista, että tommonen juttu ja tuulettimet pyörii tosiaan, niitä voi pyöritellä tuossa. Vähän tuossa pitäisi miettiä, että pitäisikö ne saada jotenkin liimattua siihen, että ne ei tälleen näin lähde irti. Miettiä tälle toiselle puolelle joku stoppari, mutta en tiedä miten sen saa tuohon, että se ei liimaudu sitten lopullisesti tuohon muotoon, mutta tämmönen viikon projekti tullut tässä tehtyä. Tuonne pitäisi nyt sitten tehdään noita lisää nyt. Jäi. Joo, siinä on toi
levy ja on nyt näitä portteja tekemässä. HDMI-portteja 3 tuohon. Ne tulee kiinni sitten tuonne piirilevyyn kanssa sitten ja se siinä niinku sillä tavalla pysyy toi kiinni ja siinä on tosiaan toi ruuvireijät ja kaikki tommoista. Noi hahlot, mitkä koteloon menis kiinni ja yksi yhteen kokoinen tää pitäisi olla aika lailla. Ei ole mitään tiettyä mallia, mistä on ottanut mallia, mutta joku Nvidia näyttää sitä voisi olla. Tiedä mitä tätä voisi haukkua nimellä sitten, että olisi joku Ice Cream Stick RTX. Joku numerosarja siihen semmoinen nimikyltti laittaa vaikka tuo. Vielä 3 noita. Sitten olisi toi perusosuus tuossa IO-portissa valmis, mutta tarvii vähän varmaan sitten pientä hienosäätöä, pientä jotain alustaa näille. Jotain muuta tarvii vielä ehkä liimata, nähtiin vielä. Niitä on 2. Vielä yhtä uups. Tommonen. Siellä Tremelillä on tuossa tehnyt ihan noin toi PCI Express Portin tuon sorvailin tuohon noin kaikki kolot ja tommoista. Ihan mennyt tälleen leikkurilla. Tokihan tietysti jos jaksas lähteä tekemään sinne vaan menee tikkuja ihan älyttömästi, niin emolevyyn tekisi täyskokoisena ja sitten kaikki prossun kuulerit ja tämmöistä, että vaan että en rupea ehkä varmaan jäätelötikuista koteloa tekemään, niitä menisi ihan älyttömästi niitä tikkuja sitten siihen. Että varmaan tarpeeksi noita. Liimaamaan yksi puoli, toinen puolikas. PC-projekti kokonaan. Kyllähän kaikki, siis voisihan kaikki CD-asemat ja kaikki tämmöisetkin tehdä. En tiedä, onko kiintolevyssä nyt mitään hirveätä ihmeistä tekemään semmoisen laatikon. Niin kuin läppärin tai tabletin se on vähän ehkä tylsä olo, että tekee vaan näppäimistö. Mä tiedän. Olisiko siinä nyt sitten haastetta tarpeeksi?
No siinä on se ensimmäinen portti suurin piirtein valmis nyt tuolta perusomituisuuksilta. Niin, no joo, jos Plexin kanssa lähtisi askartelemaan, niin toki tietysti varmaan. Mut kyllähän se kotelo muilta osin aika paljon viipi sitä puuta kyllä sitten. Niin, siinä on yksi. Kolmas vielä tosta. Varmaan tuolta sisältä ehkä noita liimoja myös. Yrittää tuolla hammastikulla vähän tökkiä tuossa sitten vielä. Katsotaan miten siistiksi mä saan tuon sisäpuolen tosta. Tää kuivua tossa on toi, mikä on vähän enempi jo kuivunut, niin ei tulla hirveänä tuohon, ei puristunut kyllä tota liimaa tonne väliin, mutta otetaan tuosta kuitenkin näkyy. Tossa on vähän enempi. Noin. Antaa niitten kuivua hetki siinä. Ja ruvetaan oikeastaan mallailemaan, miten se menee tuohon. Ja toki tähän nyt ensiksi liimattais kiinni. Kyllä nyt sitten vähän tätä liian lähekkäin noin. Kyllä mä hukkaan tähän. No, katsotaan mitä tästä tulee. Vähän liian vierekkäin ehkä tein nämä. Ei nyt ihan mahu kyllä tuon takapeltiin kyllä. Varmaan hion näitä kapoisemmaksi tuosta. Tää nyt kuivua vielä hetki. Mä nyt lähtisin hiomaan, niin saa taas lähteä kyllä tosta irti.
mikä on pisimpään ollut liimauksessa, niin tämä varmaan tästä ehkä kestää sen verran. Ja tietysti olisi voinut liimata itse asiassa sille taustan väli itse asiassa tulla pois, että tämä vielä ehkä voisikin. Tätäs tämä. Tänne tulee pötkö. Mä laittaa uudet liimat sinne. Nyt pitäisi mahtua tuohon vierekkäin tuonne takalevyyn suht. Joo. Joo. Se on vaan tiellä joku. Kun sen toi yksi tikku tuo irrottaa tästä vielä. Liimataan uudelleen toi yksi. Vähän katkaista No, tarttuu sormeenkin. Mä voi. Ei liimaudu. No, lähtee ihan sormen mukaan. Toivottavasti se pysyy siinä. Ei, että se tosta tuo liima katoaa jonnekin. Se imaisee toi tikku niin tehokkaasti tuon tosta. Ei niinku yhtään sitten jäljellä No, antaa sen kuivua siinä. Varmaan toi tässä sitten ottaa melkein tästä kans toi väliseinä pois ja laittaa se ihan vaan näin. Pari tikkua jää nyt sitten yli tosta. Tai niitä voi käyttää itse asiassa johonkin. Kuitenkin ei ne ihan hukkaan mene varmaan, mutta tää nyt
Pitäisi olla aika lailla silleen, että ne sun piirtein näkyy tossa. Joo, on ne nyt tarpeeksi hyvin. Vähän sen tossa ei riitä tuo pituus, mutta idea siinä on hyvä. Vähän se olisi pitänyt varmaan mitata tarkemmin toi. Tuo pitäisi liimata tohon nyt sitten kiinni seuraavaksi. Oikeastaan. Siitä lähteä sitten askartelemaan tähän jotain pintakoroketta sun muuta sitten. Joo. Liimataan toi tohon. Eri keepperiluketus pullossa. Ja eri kepperipullon emojikinhan mulla on tossa minun kanavalla, jos subaa tätä, niin saa tämmösen eri kepperipullon. Oikein päin tämä juttu tähän näin päin taitaa mennä. Kiitos seurauksesta. Valitettavasti nimimerkkiä näet tuossa vähän kauempana on toinen näyttö tuossa. Kuulin kyllä. Ja sitten nyt näkee, että siellä on noin liittimet tolleen suurin piirtein. Suurin piirtein nyt ei ihan kohdillaan tossa, mutta se nyt tarpeeksi lähelle tästä, kun ei tarvi olla ihan niin pixel perfect, onko tästä. Nyt toi tarkemmin vaan mitata noin välit tosta, niin olisi vielä hirmaan tästä takalevystä, mutta idea tulee selväksi kuitenkin. Tää tuossa vielä varmaan pystyisi ehkä hiomaan tremeelillä tuohon aukkoa pitemmäksi. Sillä tavalla tekemään tästä keskimmäisen sijoittaessa. Joo, kyllä nyt varmaan ehkä pystyn tremeelillä itse asiassa pikkusen porailemaan tuohon isommaksi reikää, niin se on varmaan ihan hyvä tulla. Seuraavaksi moikka Spieru Tynnyri. Seuratakin kanavaa. Välillä tehdään tosiaan jäätelötikuista pienoismallia. Tämä on näytön ohjaamulla projekti kesken tässä. On noita jäähytyssiiliä ja tuuletin systeemiä ja piirilevyäkin löytyy tuosta. Tullaan pinoamaan varmaan tänään nyt jo paikalleen sitten. Mä yli viikon tässä rakentanut tässä, noin viikon verran. Aikaisempia projekteja on CSK-peli Avikkaa ja Toyota Camry Hybridin auton pienoismallia ja merirosvolaivaa ja taloa, karting-autoa. Tähän muuta. Tää on tullut tässä tehtyä 15 vuoden aikaa. 16 vuoden aikaa, mitenköhän monta vuotta on näitä tehnyt. En nyt joka vuosi, mutta
Ideoita saa heittää kyllä ilmoille, että mikä olisi seuraava projekti. Voisi tietysti tuon taakse laittaa jonkinlaisen tikuun, niin siitä tulee vähän siistimmän näköinen. Tämä tarvii oikeastaan pierutynnyri. Jaa. Minkä näköinen se pitäisi olla? No ihan Prisma-askarteluosastolta ostettiin, ja sitten on yksi paikallinen askarteluliike, missä on käynyt ostamassa. Se oli tommosia superleveitä tämmösiä askartelutikkuja. On tämmönen askartelukulma Kuopiossa. Tommosia leveitä lätysköjä on tuossa piirilevyissä käytetty. Ja näitä tämän 200 kappaleen pusseissa myydään muutama euro. Maksaa ja melkein puolet on ihan syöty. Ihan jäätelöinä. Tosiaan 2 vuotta tuli täyteen tuossa parissa viikkoa sitten. Mitä on striimannut. Aloitin tosiaan karting-autolla ja sitten Avikka oli toinen. Ja 2 vuotta sitten tein. Olen tässä tietysti ohjelmoinut kaikkea kivaa pientä myös striimissä ja pelannut vanhoja retropelejä läpi. Mä voisin tästä vähän hioa rovasti. Mä otan että tuohon. Ei se oikein lähde nyt. Niin mutta taas toi tonne. Joo, ne on yleensä ollut 2 kuukautta per projekti. Toyota Camry Hybridi pienoismalli, niin se oli 8 kuukautta tein. Tosiaan huutomerkki YouTube komennolla saa se YouTube-kanavankin tuohon chattiin, niin siellä on erikseen soittolista, missä on kaikki valmiit projektit esittelyvideoina. Jos kiinnostaa katsoa, mitä kaikkea muuta on tullut tehtyä. Siitä se oikeastaan kanavan nimikin tulee ja nickname, että jäätelötikku malli. Jäätelötikku pienoismalli, mitenkä tuon haluaa haukkua. Vitsissä tuo nimimerkki. Sen takia yleensä on aloittanut siis kesälomalla projektia ja sitten sitä on se 3 viikkoa kesälomasta käyttänyt hyvin intensiivisesti, tehnyt tyyliin jotain 12 tuntista päivää putkeen ja sitten on kun kesäloma päättynyt, niin sitten on pari tuntia illassa on tehnyt. Tuohon ehkä liimautumaan. Nyt sitten pitäisi tämän piirilevyn kohta ruveta miettimään mitenkä tämän asemoisi tähän. Koska se pitäisi tulla tähän johonkin. No niin, nyt sitten meni toi yksi palaa minneköhän asti se pyöri. Tää katso tuonne sohvan alle, minneköhän tuo pyörä. Jeppe. Vielä löytyy.